Tervetuloa ja hyvää iltaa kaikille. Olen siis Rauno Moilanen ja kiva kun tulitte kuuntelemaan ja katsomaan siitä, miten pH vaikuttaa meidän kaikki elämään. Aika yksinkertainen asia. Jos teette mitään muuta tämän jälkeen, niin rupeatte syömään suolaa ja hengittämään ja juomaan vettä. Aika helppo asia, eikö vaan? Pysyy paljon paremmassa kunnossa jo. Sen jälkeen sitä öljyä kanssa sinne, siis aina vähän ruokaa laitetaan mukaan, ja sitä liikuntaa, kaikenlaista pikkuharrastusta mukaan, niin silläkin pääsee jo pitkälle. Ei tarvitse olla juuri koskaan sairas. Tässä ei ole ajatuksena se, että te rupeatte nyt kiusaamaan itseäni jollakin syömättömyydellä tai vähällä ruokavaliolla. Te voitte vetää öljyäkin niin paljon kuin haluatte, kunhan se on hyvää öljyä. Ja sitten pidä huolta kehostasi, se pitää huolta sinusta. Keskittykää elämään, eli syötte hyvää ruokaa, saat sitä kautta itsenne kuntoon. Kiinnostaa nämä tämmöiset pH-asiat, kun itsellä on ollut vähän vatsan kanssa vaikeuksia, niin nyt kun olen siirtynyt tähän tämmöiseen pH-tasapainoon, niin olen sitten saanut siitä apua ja tuli hakea sitten lisää tietoa. Kun on riskissä sairastua johonkin vakavaan sairauteen, niin olisi varmaan ihan hyvää. Tai sitten on jo sairastunut tai jotain tämmöistä, että ihan tämmöisessä tilanteessa olisi hyvä tulla, niin saisi varmaan niin kuin jonkunlaista vaihtoehtoa, ettei olisi heti sitten pilleripurkilla ja sairaalan petissä. Kyllä, ihan suosittelen, että jos on omasta terveydestä ja hyvinvoinnistaan ja jaksamisesta kiinnostunut, niin se lisätieto, niin se ei koskaan pahaa tee. Jos oma terveys kiinnostaa, niin kannattaa tulla ehdottomasti.